Mikä se käy? Mä en usko, että sitä. Ei onnistu. Menit ja tapoit sen. Et osaa. Ei onnistu. Mulla onnistuu. Mulla on taitu olla. Lähteekö? Hyvä. Tää on vielä. Tässä on nyt niin heikkoa kipinää, mitä viime Näin se pienenä, nyt se on kaasuaika käynnissä. Joo, kyllä se äsken kävi. Se ei käy enää. Niin se on niinku, eihän se nyt kynty enempää tarvi. Pitää olla mitään jättää, ettei vittu sammuta kesken kaikesta. Muuten jää huomessa. Se ei lämpimänä tuota kipinää. Ettei asia voisi olla niin yksinkertainen kuin eri lämpöarvot ulkona. Koska se ei lämpimänä enää anna kipinää. Sinä laitat toinen syysmi tähän ja laitat toinen tonne metalliin. Saakin tuolta kipinä. Törpeetutta väkivaltaa koneita kohtaan. Laita sisään.